kuinka monta kertaa. The Lunatics! Kiitoksia vaan. Tosiaan, tää oli Arpiset haavat ja tällä biisillä Lunatics aloitti ensimmäiset festarit. Seuraavaksi lähdetään sitten tuonne kasakoiden maailmaan. Kasakkapartio. Seuraava kappale, olkaa hyvä. Kiitoksia, kiitoksia. Se oli Kasakkapartio se.
Sitten Sadousin ohjelmistosta semmoinen harvemmin kuultu kappale kuin Gone Charles. Risti sujuu siellä. Sitten, en tiedä onko tänään soitettu aikaisemmin, mutta kuuntelin tuossa radiota viikolla ja siellä kerrottiin sellaista eräässä ohjelmassa, että Letkis olisi Suomen tunnetuin kappale ulkomaailmalle, eli
Emme soita nyt letkistä, mutta letkajenka pääsette tanssimaan, siis letkajenkaa. Katri Helenan tuotannossa Puhelinlangat laulaa, olkaa hyvät. Thank you.
viitoksi, ja jatsiahan me ollaan aina haluttu solittaa, mutta rautalangaksi se on vaan vääntynyt. Sitten tuossa itse asiassa pari viikkoa sitten löydettiin yksi aika hieno kappale. Jätkät on soittanut sitä joskus 90-luvulla. Ajatellaan nyt katsoa, kuinka se taipuu. Se on twisti. On muuten helvetin hieno melodia siinä. Lilja Twist. Kiitoksia. Musiikkiin kuuluu lievät sellaiset rytmin vaihtukset. Tässä oli esimerkki siitä. Joo. Nyt aletaan kaikki miljonääreiksi. Hieman hidasta. Miljonääri. Thank you.
Se niistä hitaista.
ilta etenee siihen malliin, että on meidän soi Äimäkäinen ja hyvin soi Lunaters. Kiitokset ja aplodit. Ja nyt täällä on teille tää ihan oma pysti, jos tuutte hakemaan tän vähän niinku jääkiekko leijonajoukkue. Nostatte vuorotellen tän, sitten suutelette sitä ja viette sen saunaa ja mitä kaikkea tän kanssa nyt voi tehdäkään. Tämä on jo kerrottu ja moneen kertaan perusteltu. Täällä lukee Rautalanka Honorary Award. The Lunaters since 1989. Nuori bändi vielä. Pitemmät puheet ja juhlallisuudethan meni jo äsken, mutta vielä voi vähän nauttia tästä. Näitä ei ihan joka jätkällä olekaan.